Ja näin, tervetuloa seuraamaan The Legend of Zelda Twilight Princess -pelaamista. Seuraamme täällä morjesta. Ja viimeksi tosiaan vielä jäätiin tänne Forest Templeen. Ja pari apinaa vielä pitäisi pelastaa, yksi Heart Container saada pomotaistelusta. Ja ennen sitä myöskin Heart Piece etsiä. Ja Heart Piece, se pitäisi ehtiä ihan tässä niinku mielellään seuraavana. Siellä oli vaan tuo pommikukka. Okei, mä veikkaan, että tää huone oli tässä. Täällä ei ainakaan arkkuja näy eikä mitään muutakaan, joten ihan turhaa sinne jää. Ja mä voisin väittää, että se yksi ainut Heart Piece, joka puuttuu, on justiinsa tuolla arkussa. Alakulmassa vasemmalla näkyy tuolla minimapissa, niin toivottavasti se on se. Koska yhtäkkiä keksi, että mikään muukaan se voisi olla. Joo, hyvä. Et puun. Ei käy kovin kepiää linkillä sitten niin liikkoihin, kun tästä putuaa pidemmän matkan päästä. Niin ei ruveta kuitenkaan liikaa menettää sydämiä, koska tuo vielä kestää. Mihin tuo vie? The fuck? Se vie minnekin. Come on, Link. Heidiä. Onko tuolla alhaalla muka jotta? Synkkä pudotus kuolemaan, jos ei muuta. Sitähän minäkin. Käännypä tänne päin, niin hyvä tulla. Näin. Ja sitten käännyt uudestaan. Näin. Put away. Goddammit, sinunkin pitää kääntää. Käännä. Anna mennä vaan. Näin. Hyvä Linkki, niistä pitää. Ja teekö mitä? Vielä kerran. Tonne me ei vielä mennä. Ensin otetaan vielä takapakkia, koska joo. Mitähän vielä? Wow, god damn it, tuo ei ollut yhtään mukava yllätys, että hyppäsin tuolla ja armottomasti. Joo. Joutaanko me kahden tuulle väliin? No näköjään joutaa. Hei, ota miekka! Samperi, kun pääsi yllättämään. Väärää nappia paljon. Putua kuolemaan. Älä putua. God damn it. Oh, se antoi mulle sydän. Thank you. Ja tännehän meillä on se pikkurunen avain. Eiks se ookin? Joo, kyllä. Noin, sinne vaan. Täällä on myöskin yksi apina, joka pitää pelastaa. Mä voin ottaa näitä idiotteja täältä päiviltä. Noin. Kuolkaa pois. God damn it. No ei sit. Oliko siinä finish? En mä yhtä ajatellut. Jos on, niin se olisi aika siisti. Tulisiko vielä yksi? Haluan testata, olisiko finish. Hyvä, tuppa sinä käymään täällä. Olisiko finish? Oh well, tapetaan nyt kuitenkin. Eivät ainakaan härinnä sitten tubbudreppiä. Missähän se nyt oli? God damn it! Linkki ei kyllä tuonne pääse kiipiä, ne ei mitenkään. Täältäkin pääsee kiertämään nuo tyypit, jos ei halua. Mahdollisesti ottaa... Oh! Laittaa perseeseen. Mitä? Onko vielä? Ei näy. Okei, hyvä. Massia niin maa perilasta. Sehän kelepaa. 200 jo rikki. Cool beans. Okei. Mitäpä jäpä duuna. Voinkohan mä tehdä sulle... Voin. Nyt on kyllä niin huono näkyvyys 0.5, että ei meinaa yhtään nähdä, että mitä täällä tapahtuu. Finish him! 0.5, no ei nyt niin huono kuitenkaan, mutta joo. Tule alas! Ja sinä kanssa! Tuleeko sinä vielä? Hop! Missä se apina uutta? Mitä? Täällä ei ole mitään. No, mennään pois.
Tuli vähän hoidettua, putsattua. Ei ainakaan ylimääräisiä lukkeja täällä. Jaloissa pyörimässä. No ne, ennenhdeinhallikki. Siellä. How do I save your ass? Olikohan näissä mitään järjestystä? En mä muista. Tuski. No ei niissä mitään järjestystä ole. Sinne meni. Se meni äkkiä muitten apinoiden joukkoon. Monkey party. More monkey members. Seriously, missä se arkku on? What the balls? No hei. Fuck you. Noni, se kuoli siihen. Se kuoli siihen paikkaan. Herpaderp, voisiko se olla kenties tuo tuossa? Please, olisiko sää se sydämenpala, joka multa puuttuu? Voisiko se olla näin helposti saatavassa paikassa? Please, please! No, no kyllä se rahakikleppa. Parempi kuin joypendat. Miekka pois linkkejä, tarvitaan väkivaltaa. Where is it? Hei. Huoh. Vai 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 vai, minähän en luovuta ennen kuin mä sen löydän. Tuolla on ainakin yksi apina, joka pitää käydä pelastamaan. Lähdetään pelastamaan se yksi apina tuolla. Come on. Vai onko mulla niin huono muiste, että ei täällä ollutko yksi piece of heart? Ei, kyllä täällä on pakko olla toinen. Ei mulla voi olla niin huono muiste. Something's afoot. Hei. Tulepa vaikka sinä yksin tästä ensin alas. Tökkäs tää rikki. Sillä ei kato, sillä ei näe. No, otetaanpa hetki. Otetaan vielä vähän pidempi hetki. No niin. Finish! Hey, god damn it. I wanted to finish him. Sitten sinä sieltä. Alas! God fucking damn it! I wanted to finish him. Let me. No. Nyt kuulostaa niinku apina olisi jossain lähettillä. Okei. Tuo. Poltetaan nämä ensin. Oh. En tiedä miksi. Huvikseen. I don't know, man. Sinne vaan. No hei! Se on epic! Tää linkki vaan niin eppinen mies. Jaha. Lisää. Käävär. Tuo. Sinä sieltä. Tänne mä. Otappa siitä. Syöhän menemme. Minä juon kahvit tässä välissä. Le puff! Oh! Ai! Kymppiä taas. Herra jestas, täältä tulee massia ihan sairaan paljon. Sitä nyt ei yhtäkkiä heti miten mihinkään tarvita, mutta onhan sitä hyvä olla. Anything else? Nope. Jaha. Onnistuskaan se ihan vaan... Ei. Tämä voi sattua, mutta älä välitä. Joo. Wow. Mikähän tuo oli? Hetken aikaa kävi, välähti mulla TV-kuvaruutu mustana. Nyt pitää käydä tarkistaa, että nauhoitaksä edelleen. Mikähän ihme tuo äsken oli? What the fuck was that? En yhtään tiedä, mutta vähän sen kyllä huolestuttaa, että onko meillä edelleen nauhoitus kuitenkin päällä. Kyllä, meillä nauhoitukset on täällä päällä, mutta mitähän tuo oli? Itellä nimittäin välähti mustana kuvaruutu. God damn it, säikäytti. No ei se mitään. Homma jatkuu kuitenkin. Ahaa, nyt mä tiedän, nyt mä ymmärrän sua. Pitää tuosta yhdestä niistä koloista, jonka aukasin, niin niistä puota sisään ja touch what she said. Ja tota niin joo, sieltä löytyy sitten apina. Mitä?
Just, just, tähän sekunnissa. No kato, perhana, niin mä löytyykin! Noin! Älä apina, tee minulle mitään. Äläkä sukella tunika sisään. Mene! Hus! Häm, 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 häm. No joo. Pekkan, ettei täälläkään nyt sitten ole enempää mitään. Missä helkkarissa se on se yksi arkku? Se yksi piece of a heart. Missä? Jos se tässä nyt oikein hukassa tuntuu olevan, niin sitten pitää ruveta leikkaa liimaa ja askartele ensimmäistä kertaa, mutta kokeillaan nyt vielä tuota niin ehtiä. Ja koska tää nyt on, kun kaikki tietää Legend of Zelda-peli, niin se voi olla ihan oikeastaan missä tahansa. Se voi olla, että se on hyvin piilotettu, niin kuin muutamankin kerran on tullut vastaan tullut, että ne on aika hyvin piilotettuja. And nothing. Vaikka että se kyllä näissä on piilotettu. Mutta missä semmoisia on? Sieltä tuli ainakin massi. 5 rupia, oh yeah. Where the fuck? The fuck? Arg. Back. Think. Mietitäs hetki. En mä keksi. Mun pitää vaan etsiä. Ei siinä mukana ollut. Ja. Hetkinen tänne päin. Ottaa takapakkia. Kahto, että missä alkaa näkyä, että löytyisi yksi arkku. God fucking damn you. Come on, tule siihen targettiin. Come on. Mitähän tuo teki? Ei varmaan mitään. Nyt minä sinut nappaan. Oi, kiitos. Thank you very much. Ota se. Yksi rupi ei selle, niin musti se, mutta... Noin. Nappasi. Eivät ainakaan härinnä tuossa matkan varrella. Joo, tosiaan... Tässähän nyt on varmaankin... Mun käsittääkseni ainakin kaikki huoneet nähty. Joten... Joo, pitäisi olla kaikki huoneet nähty. Niin, siihen asti oikeastaan voitais nyt ottaa leikkaa liimaa ja askarella, että meikäläinen löytää sen perhonan sydämen palasen täältä jostakin. Ja sitten palataan takaisin asiaan. Aha! I found it! I'm pretty sure I found it! Vihdoin ja viimein. Muistin, että täällä on tää yksi tämä huone tosiaan. Missä on näitä vihollisia. Just näitä kavereita tässä. Siinä on yksi, mä tiedän sen. Ja siinä toinen. Ne ei tykkää veestä näissä veestä. Sehän on hyvä tietää. Noin. Oh, nyt mä tiedän mitä pitää tehdä. I know what I'm doing. Tuo. Ja tuo sammuksi. Noin, ykkästi. Ei mun tarvitse jäädä näitä tyyppejä tänne edes yrittää tappaa, koska ei ne mua häiritse enää millään tasolla. Mä saan tältä mun viimeisen arku, jonka mä tulin hakemaan, ja sehän on... Mikäpä muka kuin... Piece of heart! Collect 2 more for another full health container! Holy fuck yeah! Mahtava homma. Hohtava mamma. Joo. Link teki semmosen ihme sukelluksen tuonne. Mikäpä siinä? Joo, tuoli aukastu. Ja nyt on saatu se viimeinenkin piece of art. Sitähän minäkin, että minä en ole hullu. Minä en muista väärin tuota asiaa. Tämä on niin monesti mennyt tämänkin alueen. Back in the days. Että kyllä se nyt perhana on kumma, jos muistaa väärin. Että ei, kyllä täällä oli vähän yksi arpikon.
container. No eikä, mutta siis heart piece. Oop, op, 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 op. Linkkeellä lyö päätös. Oi saakeli. Eikö älä lyö päätös. Rollaa tiesi pois sieltä. Ja nyt me voidaan mennä takaisin sinne oikeastaan ihan loppuun asti. The boss. Boss battleä kohti. Toista nimittäin varsinaista bossia. Mitä kautta se oli? Kama, oliko se tätä kautta? Toista kautta. Oi oi oi, ihanta. Viimeinen piece of heart. Ei tarvitse ainakaan tulla uudestaan sitten sitä hakemaan tänne. Kyllä, kyllä se on pakko nyt olla sillä, että meillä on ihan kaikki mitä täällä on mahdollista saada täällä alueella. Ja eikö olekin niin, että tätä kautta? Kyllä, tätä kautta. Trii! Ja sehän kääntyy meille sopivasti. Hieno. Äkkiä, ennen kuin... Lopakot! Lopakot! Poros! No! Tuo pitää... kääntää, kyllä. Noin. Ja sitten... Olisikohan tässä mahdollista jossakin... Yleensä ne on aika lähellä boss-huonetta. Saa ja jostakin ruukusta keijukaisia fairies. Fairy in a bottle. Olisiko meillä kaikki? No kato, meillä on joka ikinen perse siellä pomppimassa, se on hieno. Moo monkey boots. Say what? Ähä. Now that looks cool. Wow, älä vaan päästä irti, hullu opin. Ja sen avulla me päästään tuonne bossiruumiin. Mutta ennen kuin mennään tuosta, niin katsotaan vielä, oliko tässä ympärillä ruukkuja. Ei, mä veikkaan, että ne on tuolla toisella puolella ne ruukut vasta. Joo, kyllä. Ja nyt tästä tulee hienoa. Ainakin toivottavasti eikä feilaa. Katsotaan, mitä ajan käy. Let's go, Link! Oi, leap of fate almost. Oi, että se meni hienosti. Cool beans. Ja näistä ruukuista pitäisi tulla. Jos tulee. Hei. Hei. Sydämekki on täällä, okei. Okay. Oisko? Oisko mitään? Eikö? Please! Mitä? Scoop! Etä! Come on, tule tänne. Oi, just se. Muistanu ensin nappia, että mistä rupesin väärää nappia painaa, mutta you got a fairy in the bottle, kato mitä löytyy. Yes, hieno. Ja nyt jos me laitetaan äkkiä pois meidän tuosta inventorista. Otetaan vaikka tuo tuonne tilalle siksi aikaa. Äkkiä fairy in the bottle pois. Laitetaan sinne vaikka noin ja noin ja noin. Joo, eiköhän tuo ihan hyvä. Niin, niin. Ei ainakaan me vahingossa fairyä oteta sitten tuota niin. Vieläkin sä oot siellä inventorissa. Mene pois. No niin, vähän parempi. Pidetään vaikka tuo likainen puteli siellä ottamassa, jos ei muuta. Noin, nyt se ei ainakaan oo tuota niin sillä, että vahingossa itse käytettäis. Ja tiedätkö mikä me on seuraavana vastassa? Seuraavana meillä on ensimmäinen boss fight tulossa. Ready for this. Boss fight. Oletteko valmiita lähtemään pomotaisteluun? Meikäläinen on ainakin valmis lähteä pomotaisteluun. Let's do this to battle! Toi. Katsotaas miten äijän käy. Bring it on you motherfucker! Whoever you are. No niin, näytä naamas jos sinulla on. Tai useampi jos sinulla on. Ei ketään. No one here after all. Must be my imagination. Hetkinen. Vedessä liikkuu jotain. Mikä siellä on? Mikä siellä on? Oh my god! Siellä on bossi nimeltä... Twilight. Joo, papa! Vai sillä lailla?
No tämä bossi on suht yksinkertainen. En tosin tiedä, osaanko kuinka hyvin. Ole hyvä. Syö sitä pommia noin ykkästi. Sitten otellaan seuraava. Ei! Noin. Tule hakemaan. Okei, se päättää hyökätä. You're no match for me, I'm not afraid of you. Ei ku. Okei. Murhe, kerkeekö? Tule hakke. Hyvin kerkes. Siinä oli ensimmäinen vaihe. Suht helppo vai mitä? Mutta se tästä vaikeutuu kummasti. Nimittäin ei se vielä noin helpolla luovuta. No fucking way. Koska nyt se vasta suuttuukin. Ja ottaa todellisen muotonsa. This is my true form! Apua! Iso, vihainen, limainen! What we gonna do? What I come for you, bad boys? Oh, slap! Oh, snap! Se osui. Joo. Missä sitä bommeja olikaan tässä? Mikä se oli? Apujoukkoja! It's that piece of ass! Punabehva! You have helping me! Oh, nice job! Otis sitä jalasta kiinni. Niistä pitää porukalla noita voitota. Sitten. Oh, damn it! Mennäis vähän kauemmas, niin ne ei pitäis yltä. Wow! Noin ja... Pitikö se nyt? Sinne muistakseni. Jep. Ja sitten come at me, bro. Time to kick your ass. Sansuroitu, oh my god! Looks so brutal, ei nähnyt vaan, meni liian kauas hyökkäämä tuon kimppu. Ja muistakseni sä rupesin nyt lervaan. Kyllähän sä lervaat, mihin minä jäin jumiin? Link! Liiku! Liiku! Oh my god! He, asuit kuitenkin. No sydämiähän mä tulin hakkeen ja sydämiähän mä sain. Eihän mä tämmöselle bossille niinku periksi ja näin millä. Sitten vaan tätä muutama kierros. Come on. Come on, punapehva! Help me! I need your help! Noin. Ja... Noin. Katsotaas miten äijän käy. Oh! Come over here, motherfucker! No niin. Slice into pieces! Oi! Yes! Sinne meni se bossi. Epic! Ja siitähän aina bossitaistelusta ja sellaisesta tulee niin perhana eeppinen palakinto. Kaikkein hienoin mitä on olemassa, nimittäin Hard Container! Yes, hienoa Link. Mistä pitää? Kuihdu pois, sinua ei tarvita täällä enää härnäämään. Oi. Mitä helkkari? Oho! What is this? Hold on. I don't have a clue. No itseasiassa kyllähän mä tiedän mikä tää on. Tää on justiinsa niitä Fused Shadowja, mitä Midna tarvitsee. Hieno! Tuossa on juuri mitä minä etsin. Kiitos. Fused Shadow. Pimeää voimaa minulle. Ole hyvä. Muistatko? Mitä? Mitä? That spirit said about how you have matched the power of the King of Shadows. Niin aivan. Ja näitä keräämällä. Midna ja me saadaan niinku lisää pimeyden voimaa, että tässä vaiheessa niinku voisi sanoa, että taistele pimeydellä pimeyttä vastaan. Ainakin Midna osalta. Link uskoo valon voimaan. No joo. Three fused shadows, light spirits after rest. Okei. Elikkä vielä muutama pitäneen kerätä. Okei. Mä voisin väittää, että seuraavilta bossailta saa jää loputkin Fused Shadowit. Juju. Mutta
Se oli aika hyvin niinku... Midnan luo siihen meille teleportin. Ota Power Containerin, niin lähdetään pois sieltä, kun tämä nyt on hoidettu. Näinpä. Saatiin hoidettua Forest Temple alta pois. Ja nyt otetaan... Oo, katsokaa nyt. Helekkarin hieno kiiltävän näköinen palakinto. Link. Ota se kunnialla vastaan. Nimittäin. Heart Container! Oh fuck yes! Life and G has been enforced by one. 4 sydäntä. Makia, makia, makia. Ensimmäinen Full Hand Heart Container lisää. Ja niitä tulee lisää. Ja myöskin tässä seltassa meikäläinen pyrkii siihen, että joka ikinen sydämen palanen, joka ikinen Heart Container hommataan. Ihan kaikki mitä löytyy. Pakko saada ne täydet sydämet. On se niin eeppisen näköinen ja hieno, hieno hetki. Mutta joo, eikä sinne lähdetään vaan pois. Ollaan, missä lähdetäänkö? Lähdetään vaan, täällä on kaikki bisnekset hoidettu. Forest Temple läpi! Ystävät. Vielä on kahviakin jäljellä, oi jättä. No mihinkäs me päädytään? Do you want to save? No ei, tässä vielä on mikään pakko. Tallennetaan sitten vasta lopuksi. Ah, mitään muuta tiukureppia. No on meillä vielä hetki aikaa. Sankari Link. Mitä? Do not think that Hyrule is now aside from this Dread of Twilight. Ei, tietenkin, sen oli vasta ensimmäinen alue. Twilightin on iso pikselimössö. Vielä isomman Hyrulein päällä. Tuo ei ollut kuin pieni palanen. Leave these woods. Joo, kyllä. Head west. Spirit Eldin. Elikkä siellä on seuraava määränpää meille. To west ja Spirit Eldin. There you will find those you seek. Okei, puhuuko se lapsista? Okei. Elikkä varmaankin meidän pitää Twilightissa liikkua sitten suteena. En oo ihan varma, katsoo sitten, että miten asia etenee. This curtain of Twilight. Joo, kyllä. Kyllä. Eipä niin. Twilight-alueelle menneeni pitää liikkua suteena. Sitähän minäkin. Makes sense! No minä menen kyllä. Spirit of Eldin, kyllä. Asia hoidetaan. Ei se mitään. Hieno homma. Pitää ruveta etsimään. Se ei tule olemaan kovin helppoa tästä eteenpäin. Joo. I'll take good care of you. Okay. Land covered in twilight. Once you do, I'll help you out. Kyllä, kyllä. Meitä nauttaa meitä niinku Twilightin ja todellisen maailman välillä muuttumaan niinku sudeksia pois. Sitähän se on. Seuraavan määränpää meillä siellä jo näkyykin, mutta sinne seuraavaan määränpäähän me lähdetään ensi kerralla The Legend of Zelda Twilight Princess pelaamisessa. Ja meillä tuota massiakin on aika hyvästi rupia melkein niinku 300 koossa. Voidaan pikaisesti käydä kahtoa, olisiko jotain mitä pystytään ostamaan, jotain pientä sivuquestia ehkä. En yhtään muista pitäneen sitten katsoa ensi kerralla, mitä kaikkea aletaan tekemään. Mutta mitä ikinä nyt tehdäänkään, niin se on vasta ensi kerralla. Joten juoika siinä meikäläinen pistää tänne tällä kertaa paussille. Link voit laittaa mieka edelleen pois, ei tarvita väkivaltaa ainakaan vielä. Tänne tosiaan laittaa paussille pelaaminen hetkeksi. Ja ensi kerralla, kun tosiaan palataan ruutuun, niin katsotaan mitä ruvetaan tekemään. Joten juu, tältä erää remukittaa ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.